Hyvää päivää kaikki naiset ja herrat sekä te hyvin spesiaalit henkiolennot, jotka ette enää kumpaankaan sukupuoleen identifioidu, sillä teillä on mielestänne jotenkin erikoinen vaatetyyli, värikkäät hiukset sekä aika huomiota herättävä lävistys nenässä. Joka tapauksessa tervetuloa joukkoon iloiseen. Täällä neiti ajatusrikos ajattelee ihan itse. About vuosi sitten mä postasinkin tänne jo pari videota, missä mä puhuin ihan omalla naamallani. Mä oon sen jälkeen piilottanut nämä videot ja ajattelin jatkaa puhumista ihan tälleen podcast-muodossa. Ja aihe on edelleen ihan sama. Eli jatkan tästä sukupuolisekoilusta puhumista. Sukupuoli-ideologia on se, mitä nimeä mä itse käytän tästä ihmehuuhaasta, mikä on jotenkin syöpynyt meidän yhteiskuntaan viime vuosien aikana. Eli siis ajatus siitä, että sukupuolia ei olisikaan vain kaksi ihmislajissa, vaan että sukupuolia olisi enemmän, että se on sellainen spektri, sukupuolispektri, sukupuolen moninaisuus. Ja sitten voisi käydä niin, että jotkut ihmiset syntyvät vain sattumalta väärään kehoon, ja he ovat näitä NS-transihmisiä. Ja tämä on niin äärimmäisen paksua huttua, että terve, ja tällähän nauraisi, jos se itkettäisi, sillä tämähän on ihan dystopista, että miten tällainen kulttimainen ajatus on ensinnäkään voinut pesiytyä meidän suurimpiin organisaatioihin, yliopistoihin, lääketieteeseen, hallituksen tasa-arvo-ohjelmaan, yhden muuhun tällaiseen. Se on todella hurjaa. Eli mikä voisikaan mennä pieleen silloin, kun aletaan oikeasti kyseenalaistamaan ja jopa kieltämään aivan niin kuin se todellisuuden perusta. Eli siis se, että ihmislajissa on kaksi sukupuolta ja että sukupuolta ei voi vaihtaa, ei missään tilanteessa. Ja tämä on fakta. Tämä ei ole mun mielipide. Ja tämä on totta, vaikka mä olisin hiljaa. Ja sitä nämä genderistit eli sukupuoli-ideologian sanansaattajat ei oikeasti ymmärrä, että meidän järkevien ihmisten puoli, niin ei meillä ole mitään sloganeita tai mantroja, mitä me täällä toistellaan. Meillä ei ole mitään todisteltavaa, koska siis totuus on totta, vaikka sitä ei kukaan sanoisi ääneen. Ja itse asiassa onkin mielenkiintoinen huomio se, että miten paljon ton vastapuolen ideologia perustuu pelkkään kieleen. Eli siis heidän mielestään jotkin tietyt sanat ovat väkivaltaa, tai joillain tietyillä sanoilla voi luoda turvattoman tilan, ja musta tuntuu, että ne on niinku aidosti peloissaan ja aidosti ahdistuneita, jos niiden ajatuksia haastetaan, mikä on todella mielenkiintoinen ilmiö, että ne ihmiset on saatu treenattua jotenkin sellaiseen pisteeseen, että sellainen väärin ajattelu on täysin mahdotonta, tai että se jopa niinku satuttaa niitä. Ja musta välillä tuntuu, että ihmiset ihan pelkää mua, koska mä puhun tästä asiasta. Mutta siis mä en ole millään tavalla radikaali ihminen, mä pelkästään havainnoin todellisuutta. Ja todellisuuden havainnointi ei ole kytköksissä minkäänlaiseen poliittiseen liikkeeseen, että sitähän nämä genderistit monesti ihmettelevät, että miten NS-transfobia on niin yleistä, että miten voikin olla, että se yhdistää niin monet poliittiset liikkeet, että tätä ihan oikeasti pohtii. No, voisiko olla, että me kaikki ihmiset ihan poliittisesta tai uskonnollisesta taustasta riippumatta pystytään kyllä edelleen toteamaan, että sukupuolia on kaksi. Eli vaikka sinä olisitkin aivopessyt itsesi peruuttamattomasti tuolla pienellä elektroniikkavälineellä, mitä pidät aina kädessäsi, niin ehkä me kaikki ei olla. Mutta laita kanava tilaukseen, jos suakin kiinnostaa tämä dystopinen pellemaailma, missä me kaikki tällä hetkellä elämme, ja kommentoi alle, mitä ajatuksia tästä aiheesta herää, ja oletko sinäkin törmännyt sukupuoli-ideologiaan ihan tuolla tosielämässä.